Matias Sointu, tänään 0-2 tilanteesta kuitenkin jatkoajalle. Kerro pelistä. No tuntuu, että oltiin parempia kyllä koko pelin ajan, että vietiin ja tilanteita oli ja paikkoja oli ja kaveri meni 2-0 johtoon, vaan en tiedä miten annettiin niille pari maalia siinä, mutta kyllä hyvä nousu oli joukkueelta ja tärkeä piste. Harmittaa vähän toi jatkoaika maalikin vähän helposti sieltä lirahti, vaikka meillä oli siinäkin paikkoja ratkaista se peli jo, mutta arvokas piste. Miten se oma pelaaminen tänään? No niin, kun sanoin, että paikkoja itselläkin oli, mutta ei uponnut ja muutama syöttökin siinä ketjun kavereille, mutta ei niilläkään uponnut. Että ei voi ihan täysin tyytyväinen olla, mutta ihan liukkaalla jalalla oli kyllä liikkeellä. Ja milläs miettelä nyt sitten Oulu seuraavaksi lauantai? En ole vielä ehtinyt pohtia hirveästi, että pitkä matka ainakin, että huomenna varmaan istutaan koko päivä bussissa ja tietenkin pisteitä lähdetään sieltä hakemaan ja kääntämään tätä kurssia nyt. Ei muuta kuin oikein paljon tsemppiä. Joo, kiitoksia.